Tupe. Tänään nyt on uusi kanava. Tuolla sellainen kuin Pelipojat väli GT. Eli tää video tulee jo sinne, tai no miksi mä sanoin edes tuonne. Niin. Sitten sinne alkaa tulla enemmän videoita kuin sinne mun vanhalla kanavalla. Koska koko meidän luokka, melkein pojat on siellä. Ja tällä hetkellä mulla on täällä puhelimessa 2 kaveria, jotka on siinä mukana. Joo. Ja kuvaan on... Eikö tuu mieleen esitellä meitä? Ja no te voitte kyllä sanoa ihan omatkin nimenne. Minä olen automaatti. Paossi Joulu. 5/5 nimet, joo. Minä olen automaatti. Ja tässä videossa me ehkä jotain näytetään tätä täällä rovissa vähän mitä tehdään tänään. Poju, missä sä oot? Mikä? Sano sille, että sä oot yksi sen kanavan omistaja. Okei. Sen kun sano sille, että Jonne89 kuvaa ja mä oon sen kanavan yksi omistaja. Sano sä. Ito Urpo Dropgame, hei haloo. Kuvaan tupee. Ai, drop vielä. Kuvaan tupee. Hei pojat. No, Mä menen hetkeksi pois, koska mä menen syömään. ok. Aasia pihvi. Häh? Aasia pihvi. Joo, mä pistän nyt mutelle. Moro. Moro. Miksi sä sanoit, että minäkin olen? En. Kuka löi? Täällä on koko maa, täällä saa tanssia. Ilmiselvästi. No Tupe, mennään tonne meidän YouTube-maahan. Eli tässä on YouTube-maa. Tänne tulee kaikki Dares-tehtävät. Mä otan niitä vastaan ja teen noitten kavereiden kanssa niitä Dares-tehtäviä. Donaushuone on täällä. Tänne saa tulla donaamaan. Live-striimejäkin tulee pian, kun mä saan hoidettua sen jo. Ja tällä kanavalla tosiaan tulee
Krovia, GTA, V:tä, CS, hiton noobi ja kaikkea muuta YouTube-juttuja. Ja tarkoitus olisi saada maksimissa joku 1 miljoona tilaajaa tässä joskus 300 vuoden päästä. Joo, tilaa itses 1 miljoona kertaa. Voi juman kautta. Mä annan sulle estot seuraavaksi tuohon postilaatikkoon, en mä tiedä kyllä miten. Se ei ole sallittua. Mulla on hauskaa. Joo. Vois ton vaihtaa tosta. Noin. Nyt se meni väärin. Aika jännä juttu, että se on pelipojat GT. Ja aika jännä juttu, että siellä on puolet meidän luokasta. Yli puolet. 3 meidän luokkalaisista pojista puuttuu tästä kanavasta. Ei liikaa. Laittaisi jollekin vaikka... Joo, se on tässä mukavia se Ossi, joo. Laitetaan jollekin MSG täältä näin, että kuva on. Tänne tuli joku. Ei saa häiritä. Olen yksin. Onko nyt se meni väärin? Mikä Connell? En mä tiedä. What? Käykö kattoo tuolta Google-kääntäjästä nopea? En jaksa. Käy nytten äkkiä! Katsomassa mikä on mikä. Connell. C-H-A-N-N-E. Ei selikään mitään. Se on sellainen kuin C-H-A. C-H-A-N-N-E-L. Kanava. Kome. Mistä se musiikit tänne repäsi? En mä tiedä. Noin. Nyt se on siinä. Ja nyt se on high reach. Ei oo. Silloin on ainakin Flipperis ja Ninja Mask. Ei toi... Kirjoitajat aloitettiin tänään. Miksi mulle ei näy? Miksi mulle ei näy tuonne? Mikä on video englanniksi?
Eikö se ollut pelkkä video? Miro! Hei! No, Tää joku sun Stadium Tree on valmis. hyvä. I'm recording YouTube. Mennäs, ketä sinne tuli nyt äsken? Ai siinä. No mennäs kattoo se puu nytten tuolta. Täältä. Hei, kuka? Oi jumala. Katsojat. Meitsi lähti Hane takas siihen samaan maahan. Mulla olisi katsojille sitten. No, Että jos kiinnostaa, niin tää on mun, eli yksi Pennyboys DT-kanavan omistajista maa, eli minun maani, niin tännekin saa tulla katsomaan. Niin tää maa on myynnissä, jos tän haluaa jos tää joku haluaa ostaa, niin tää maa on myynnissä. Ja tovaa. joo. Ja voitaisiin tää video lopetella tähän kohtaan. Kuvataan uudestaan 4 pelaajaa tässä mukana. Se olisi moro. Moro!